se on hyvä. Joo, tossa mä olin yksin kotona ja mä kuuntelin noita vanhoja lastenlauluja ja yksi laulu pisti mulle erittäin pahasti korvaan. Että siinä mä en nyt muista miten ne laulun sanat meni, mutta kertosäe oli, että häntä pannaan toiseen korvaan. Joo, olisi niitä muitakin paikkoja. En soittaisi omille lapsille. Yes, mutta tossa mä myös kuuntelin niin radiosta, että oli tehty taas tämmönen uusi tutkimus, joka on mun mielestä aivan turha, että sikkunaiset ovat usein lapsettomia. Mistäköhän tää voisi johtua? Eikö sitä lapsenteko yleensä tarvita 2 ihmistä? Sitten siinä oli haastateltu kahta naista ja sitten siinä oli se, että oishan se ihan kiva saada se oma lapsi, mutta kun en sille voi mitään, että kun mä oon sinkku. No mene vittu ulos! Pistä seksikkäämpää päälle eikä niissä paskaverkkareissa. Yes, joo, mutta kesä tulee ja hellettä odotellessa. Okei, no Suomen kesä, sitä saa kyllä odotella seuraavat puoli vuotta vielä ja silloin ollaan taas talvessa. Ja kohta on taas juhannus, josta mä tykkään erittäin paljon. On hyvää ruokaa, on hyvää seuraa ja on saunaa, on sitä sun tätä. Ja tossa pari vuotta sitten mä olin mun iskän kanssa juhannussaunassa ja oltiin tietenkin pienessä maistissa, niin kuin yleensä kaikki siihen aikaan ollaan. Ja sitten tossa siellä saunassa oli tämmönen, oli tää löyly tää kauha. Ja sitten siinä heiteltiin löylyä. Ja sit mä menen ulos, koska rupesi tietenkin olemaan kuuma. Sitten tää mun faija tulee sieltä saunasta, eka peruuttaa sillä. Kalle, katso tätä. Sitten se oli äitynyt omat kassinsa siihen kauhaan ja sanoi, että mulla on mukiin menevä muna. Niin, tosta pitäisi heittää vettä vielä. Nyt se pitää vittu polttaa ja hankkia uusi. On se sellaista. Yes. Mutta mä vihaan oikeesti niinku Ikeaa ja sisustusliikkeitä, mutta naiset tykkää, koska kaikki aina pariskunnilla sillä, että voi ihanaa, nyt mennään Ikeaan ja haetaan sieltä kaikkea ihanaa tavaraa. Ja se on pelottavaa, koska sä et tiedä kuinka paljon rahaa sulla menee siihen, koska eka puhutaan, että mennään hakemaan vaan se yksi kenkälusikka, mikä meiltä puuttuu. Ei sieltä lähde se pelkkä kenkälusikka. Sieltä lähtee vittu hyllyä, peiliä ja kenkätelinettä ja ties mitä, uusi king size bed ja lamppuu ja sitten mennään vähän syömään, siinä otetaan parit leivät ja ties mitä lihapullat muusilla ja sitten mennään kattoo alakertaa ja sieltä lähtee astioita ja ties mitä kaikkea tilpehööriä ja sitten kun mennään kassalle, niin no niin ja tää tekisi sitten 5 000 €. En mä ollut tähän varautunut, kyllä sä tiedät, että mun kanssa vähän menee enemmän rahaa. Ei me miehet tykätä ikästä, ei me siitä tykätä, nyt me oikeesti sarkastisesti vaan hymyillään, että joo, on sielläkin on niin vittu. En mä halua mennä sinne, kun vois oikeesti tehdä ihan mitä tahansa muuta. Oikeesti miehet, olkaa rehellisiä, kun oikeesti seuraavan kerran teidän pari ehdottaa, että mennään johonkin sisustusliikkeeseen. Sanotaan, että ei minä en tule, mene keskenäs. Ei se toimi. Mutta jes, niin onko tässä kenelläkään koiraa tai mitään lemmikkiä, taputtakaa nyt. Jes, sulla on koira, käykö sä sen kanssa puistossa? Koirapuistossa? Joo. Puhuuko sä niiden muiden koiraomistajien kanssa, yrität luoda kontaktia ja vähän kaverisuhteita? Joskus. Okei. Joo, mulla on myös koira, sellainen 2-vuotias labradori. Mä menin Helsingissä koirapuistoon ja siellä oli yksi koiran omistaja. Mä päästin sen koiran irti ja sit muuten niin mä oltiin sen puiston niin toisella laidalla. On toinen omistaja tuolla, minä olen täällä ja sitten siellä vaan
Hyvää iltaa sulle. Kiva on vähän tässä väkäitä koiraa ulkona. Ja sit vähän kun tulee se toisen koira siihen, niin sitten sillä, että no moi, mikä meininki. Ja sitten jatkaa leikkiä ja sitten se toinen omistaa sen. Saatana koskisia koiraa. Se on minun koira. Ja koske siihen. Joo. Mutta joo, hei. Mun esitys oli tässä. Kiitos Jyväskylän Myöhä, olitte hyvä yleisö. Kiitos paljon.